tänä ihanana aurinkoisena aamuna mä ajattelin ohjata teille itsensä hyväksymis- ja rakastamisharjoituksen. Tämä on harjoitus, jonka sä voit tehdä aamulla ensimmäisenä, kun sä nousit sängystä siinä sängyn laidalla. Tai vaikka vielä maatessa. Tai keskellä päivää, kun tulee semmoinen hetki. Tai vaikka niin kuin minä yleensä näiden mun aamuhetkien jälkeen tai niiden aikana jossain välissä. Mä kuitenkin suosittelen, että kokeile tätä tehdä joka päivä, edes vaikka 2 viikkoa, mieluummin pidempäänkin. Koska vaan sillä, että sä säännöllisesti kohtaat itsesi ja hyväksyt ne molemmat puolet itsestäsi, niin sä alat pikkuhiljaa löytämään sen itsensä hyväksynnän ja voimakkaan rakkauden, mikä on jo siellä sisällä. Me naiset etsitään aika paljon yleensä sitä rakkautta ja tavallaan täyttymystä jostain ulkopuolelta, miehet myöskin. Mutta etenkin me naiset, niin meidän on jotenkin vaikea hyväksyä ja rakastaa itseään sellaisena kuin me ollaan tässä vertailevassa ja arvostelevassa maailmassa, missä me nyt eletään. Tämä harjoitus auttaa yhdistämään ne 2 eri puolta sussa, auttaa myöskin näkemään ja kurkistamaan sinne syvimpään, sisimpään, sinne kauniiseen, ihanaan toiseen puoleen, joka aika usein on siellä pimennossa, jota me ei katsota, eikä olla valmiita kohtaamaan. Aloitetaan siitä, että sulje silmät. Ota hyvä asento ja sulje silmät. Tunnustele hetken aikaa, miltä sun kehossa tuntuu just nyt. Kuuntele ja anna hengityksen mennä sisään ja ulos rauhallisesti. Laita sitten vasen käsi sun sydämen päälle, niin että sä tunnet sun sydämen lyönnit. Miltä sun sydän tuntuu tänään? Miltä syke tuntuu tänään? Hengityksen kulkea ihan vatsaan saakka. Ja tunnustele, miltä molemmissa käsissä tuntuu. Miltä sun keho tuntuu? Just nyt. Olen tässä. Rakastan sinua. Mä oon tässä. Ja mä rakastan sinua. Olen tässä. Rakastan sinua. Olen tässä. Ja mä rakastan sinua. Olen tässä.
onnistumista mielessä. Kohtaa itsesi, näe itsesi, kuule. Ehkä kuulet ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tai jopa koskaan. Mitä sillä ihanalla, uniikilla yksilöllä sisälläsi on sanottavaa? Mitä se kaipaa? Mitä se tarvitsee? Mitä se toivoo? Onko se onnellinen vai onneton? Sinulta ei puutu mitään. Sä et tarvii mitään. Sulla on jo kaikki, mitä sä kaipaat ja tarvitset. Sä voit jäädä hengittelemään ja kuuntelemaan ja toistamaan mantraa just niin kauaksi aikaa, kun tuntuu tarpeelliselta tänään tässä hetkessä. Ja sit kun sä oot valmis, sä voit hiljalleen siirtää kädet yhteen. Avata rauhallisesti siihen. Me laitetaan kädet yhteen, me hyväksytään molemmat puolet itsessämme. Ne kohtaa. Ja ne ei ole erillisiä, vaan ne on yhtä. Hengittele. Ja tunnustele, miltä kehossa tuntuu just nyt. Saitko sä kenties jonkun viestin? Miltä sun kehossa tuntuu? Miltä sun sydämessä sisällä tuntuu? Tää on voimallinen harjoitus. Ja tää kannattaa tehdä tilassa, jossa sulla on rauha. Ajassa, jossa sulla on hetki itsellesi. Jossa kukaan muu ei tarvii sulta yhtään mitään. Toivottavasti kokeilet tätä. Teet sitä pidemmän aikaa, joka päivä. Ei suoritteena, vaan aikana, palveluksena, rakkauden osoituksena itsellesi. Sillä sitä tää on. Eikä kukaan muu voi tehdä tätä sun puolesta. Mä en voi tehdä tätä sulle. Etkä sinä minulle. Vaan ainoastaan me itse voidaan tulla itsemme äärelle. Muita ei tarvitse. Tämä voi tehdä ihan missä vaan. Mutta mä ainakin itse koen, että luonto on erittäin voimallinen paikka tehdä tämä. Se jotenkin korostaa vielä enemmän tätä kaikkea. Mä toivotan sulle rakkauden täytteistä. Iloa, valoa, onnea, kaikkea hyvää tähän päivään. Äläkä ikinä unohda. Sä oot arvokas ja sä riität. Just sellaisena kuin sä oot.